Omista paikoista puheen ollen siirrytään takaisin suksille, mutta nyt mennään lääkekaapin kautta. TV-uutisesta hyvää iltaa. Mielipäiville. Liittoliiton puheenjohtaja Paavo M. Petäjä paljasti hetki sitten tiedotustilaisuudessa 2 doping-epäilyn hiihtäjän nimet. He ovat Harri Kirvesniemi ja Jauho. Tästä pizzaa oli. Muistata. Mut onkin jo hyvänä kuitenkin. Koko Veija vaan pyörkee ympärä. Muuten vaan pienet kaikki aikas menossa. Ei jaksa juosta ympyrää. Miksi? Polttopuita. Näin. Miten tässä ei ole se? No siinä on sellainen punainen ympäri, on se kuva. Joo. Joo, silloin. Tarkoittaa päästä sammuksi. No odotetaan. Eikö sun pakko kertoa isälle? Kauan saa puhua kerran haluaa. Tämä on yksi mielipide.